Koeajossa Yamaha Apex TTX. Yamaha Apex TTX on erikoismalli, joka pohjautuu vuosimallin 2012 Yamaha Apex XTX. Lisänimi tulee nokkelasti noista Öhlinsin iskunvaimentimista. Öhlinsin iskuvaimentimien avulla Yamaha Apex XTX:stä on saatu karsittua ne pienen pienet puutteet, joita siinä vakiokuntoisena on esiin. Eli nyt kysymyksessä on oman luokkansa, eli tämän Super Tourer-luokan ylivoimainen ykkö. Lisätietoa voit lukea Kelkkalehden nyt myynnissä olevasta numerosta.